Se olisi sitten zombista iltaa kaikille ja mä kävin suihkussa ja pistin heti tän Walking Dead-paidan päälle. Kumpi voittaa? Negan vai Rick Grimes? Mutta Rick Grimes on poistunut jo sarjasta. Rick on poistunut, enää on tämä tallella. Negan on jäljellä vielä. Pistin ton päälle, että zombista iltaa vaan kaikille. Kaikille sinne sitten zombista iltaa, kaikille sinne vaan. Zombista iltaa vaan kaikille sinne vaan. Näin se vaan menee. Ai et on kyllä komea tämä. Tää on kyllä komea tämä. Ai että on komea kyllä. Tää on kyllä komea, kyllä tullut lahjoituksena. Zombista iltaa vaan kaikille sinne tahoille. Sinne tahoille vaan. Jee! Zombista iltaa vaan kaikille sinne tahoille vaan. Kiitoksia tästä silloin, kun tää tuli meikäläisen. Tää on ihan heti. Mä oon pitänyt sen tässä muovipussukassa, mutta nyt voi ottaa sen pois sieltä, kun The Walking Dead tulee tänään. Jee! Kävin suihkussa ja pistin päälle paidan, totta kai. Yes. Yes, niin. Ja sitten patin kahvia. Ja toi oli hyvää toi. Pizza oli hyvää. Maistuisko sullakin tommonen pizza? Tein siitä nyt sen enempää pizzasta ja... Niin, kerrotaas teille sitten tämä asia. Mä olin saanut jo kauan aikaa sitten, sain tämän laskun, mikä on 71 euroa 78 senttiä. On sähkönsiirtomaksu 3 kertaa 25 a. Se pitäisi maksaa. Saakotin sähkönsiirtomaksu. Ihan liikaa. Näin työttömille ja köyhille. Sitten mä sain uuden laskun. Mikä on meikäläisen sähkön kulutuslasku. Olen kuluttanut sähköä 405 kilowattia. 7.1.–31.8. Sillä välisenä aikana olen kuluttanut sähköä 405 kilowattia. Ja olen sähköä kuluttanut ainoastaan 40 euroa 18 senttiä olen sähköä kuluttanut. Ja mikä toi on toi 70 lasku sitten? Ja kun ne lasketaan yhteen, niin se tulee yli satanen tulee. Yli satasen sähkölasku on taas tässä käsillä. Mistähän mä senkin repäsen senkin rahan sitten? Kyllä mä nyt 40 saa jostakin kasaan, mutta sit kun se nousee satasiin, niin sit siinä ollaan, että mistä mä satasia saan. En mistään. Plus sitten vuokrakin, niin ai juman kautta on kallista. Ihan suolaiset hinnat. Ei toi sähkön kulutus ole paljon mitään toi 40, mutta sitten kun siihen lätkästään vielä sähkön siirtomaksu noin uskomattoman kalli, sit kun se vielä nousee tosta, niin sit voi ihan hätää kärsimässä, jos sähkön siirto nousee vielä yli satasiin. Jos se tosta vielä nousee, jos se nyt tosta 70 vielä nousee, niin sit mä oon ihan kusessa sen jälkeen sähkön kanssa. Jos toi sähkö tosta vielä enemmän nousee, toi sähkön siirtomaksu, niin sitten meikäläinen on ihan, on niinku, sit mä en tiedä mitä sitten tapahtuu sen jälkeen. Sähkön kanssa. Jos toi vielä nousee tosta. Jos toi pysyy tossa 70, niin se on ihan, sen kyllä ehkä jotenkin pystyis maksaa. Mutta jos se pysyy vain siinä 70, eikä se nouse siitä, jos se siitä lähtee vielä nousee, että silloin parikymppiä, jos se parikymppiä lähtee nouseen, niin se on sitten satasia kohta. Ja plus sitten pelkkä sähkön kulutusmaksu. Niin, sitten ei tiedetä, sitten mä en tiedä sähköstä sen jälkeen. Sitten mä en tiedä sen jälkeen, miten sitten tässä mennään sähköjen kanssa. Sitten mun on pakko varmaan irtisanoa toi sähkösopimus sen jälkeen. Että jos tässä mennään vielä isommasti, jos tässä isommasti vielä mennään,
sähkön kanssa sillä, että jos toi sähkön siirtomaksu lähtee nouseen tosta, niin sit mä joudun ehkä irtisanoon sähkösopparin. Mä en rupee maksamaan, mä en turhaa sähkön siirtoa maksaa. Mä maksan vain siitä, mitä minä käytän sähköä. Se varmaan on tää sähkön siirto sen takia tullut meille, suomalaisille, kun me myytiin sähkö, ulkomaille myytiin sähkö. Jos meillä olisi kotimaista sähköä, niin me ei ehkä tarvitsisi sähkön siirtoa maksaa, että se siirretään se sähkö suomalaisille ulkomaan kautta. Niin sen takia sitä joudutaan kai sitten sähkön siirto maksaa. Mutta on se järkyttävää. Näin se vaan on. Ei se töissä käyvillä tunnu missään toi sähkön siirtomaksu, mutta taas meitä taas näitä työttömiä ja niin kun näitä vähävaraisia, niin se niin kuin kirpasee meitä työttömiä ja vähän varaisia, se kirpasee toi sähkön siirtomaksu, se kirpasee. Kyllä se kirpasee aika lailla. Mutta jotka töissä käy, niin ei niillä ole mitään hätää, vaikka kuinka olisi sähkön siirtomaksu nousiskin, niin, tai on sähkön siirtoa, niin ei niillä ole hätää. Mutta taas meillä vähän tämmöisillä köyhemmillä on vähän tällaista. Näin, kun ei mulla, kun me tietty porukka ollaan sellaista, jotka ei ole töissä, niin se kirpasee kyllä tätä tiettyä porukkaa toi sähkön siirtomaksu. Ainakin meikälässä se kirpasee. Näin. Ja mitä sossuun tulee ja tommosia, niin mä en semmosia palveluita käytä, kun ne kyttää ja kyylää kaikki liput ja laput. Ne kattoo kaikki laput ja liput, että mitä on. Jos siellä pikkusenkin näkyy, että joo, että sulle on maksettu tän ja tän verran rahaa, ei et sä äsken enää saa. Sä oot saanut jo, sun pitäis kuukauden pärjää. Ne kattoo kaikki tiliotteet. No niin, pilkun viilaajia. Ne viilaa pilkkua, noi sosiaalityöntekijät, niin saatanasti sitä pilkkua. Ne kattoo kaikki pisteet ja sun tarkkaan. Sit jos siellä on niiden mukaan pieni epäkohta. Olet saanut jo tarpeeksi rahaa. Sinun pitäisi kuukausi pärjätä. Enää et saa täältä mitään. Näin se vaan menee. No niin, semmosia pilkun viilaajia, että ei paremmasta väliä. Mutta ei siitä sen enempää. Oikein hyvää zombista maanantai-iltaa vaan kaikille. Ja kyllä se tästä iloksi vielä muuttuu, tääkin homma. Ja meikäläisille ei ole maha ei ole enää ollut tulinen pitkään aikaan tässä, että on saanut rauhoitettua sen mahan ja oltua tässä. Et mä en viittynyt siinä tulisuus aikana käydä missään ulkoilemassa. Olisi voinut lähteä, olisi ollut niin hieno lähteä vähän ulkoilemaan, mutta en sitten lähtenyt ulkoileen, kun meikäläisellä oikein mahassa möyri siihen malliin, että en sitten ulkoillut, mutta kyllä tässä ulkoillaan ja pidetään kunnosta hyvää huolta, näin se vaan menee. Joo, nyt mä jätän noi tulisuudet vähäksi aikaa, kun joku kysyy, että miksi mä testaan tulisuuksia, niin sen tiedetään, että ne pörähtää mulla mahassa, jos mä liikaa vetäisin. Jos mä vähän pikkusen maistan tulisuutta, niin se ei tee sitä heti. Mutta kun mä vetäisin eilen aika, ehkä tulisuusöverit tuli vedettyä. Ehkä liikaa otin tulisuutta. Ja en ajatellut sitä, että se voi mahassa pörähtää toi tulisuus. Että se voi noin pahasti mahassa pörähtää niin, että maha on tulessa niin, että lähtee. Mut joo, ei tässä oikeastaan sen kummempaa, niin lähdetään tästä sitten katseleen, minkälaista postipakettia meikäläinen availee tänään. Tai availin tuossa hetki sitten, niin mennään sitä katseleen tästä, niin lähdetään katseleen. Kiitos lahjoittaneelle postipaketista ja lähdetään tästä katseleen ja availeen. Postipakettia. Näin availtiin postipakettia tänään näihin kuviin ja tunnelmiin. No niin, morjesta. Olin tässä justiin editoimassa videoa. Video tuossa justiinsa ja meikäläiselle putkahti tänne sitten paketti. Putkahti tänne paketti. Olin tässä justiin editoimassa videoa vähäsen ja putkahti paketti. Me tarvitaan saksia. Ja lähdetään kattoon kiitos paketista jollekin. Joo, pitää ottaa vastaan puheluun. No niin. Katsotaan, nauhoittaako tää nyt mitään sitten. No niin, nyt lähdetään sitten lähetyspaketin kimppu. Kimppuun tuossa. Puhelun sain pois. Sain tuon puhelun tuosta
alta pois ja tota semmoista, niin katsotaan tästä, sitten mulla on toi editointikin kesken tässä, mun pitää editoida tuossa videoon, niin lähdetään katsoa minkälainen paketti tuossa, kun mä editoin tuossa hetki sitten, editoin vieläkin, mutta tänne luikahti tämmönen paketti, tänne pitkulaispaketti tänne luikahti, niin lähdetään katsoa, mitä tää on syönyt tämmönen pikku paketti, kiitos vaan paketin lahjoittaneille tällaisesta paketista, niin lähdetään luikahtaan. Mitä paketti on syönyt sitten? Mä katson ensiksi, mitä täällä on. Mä saan tämän paketin auki nyt ensiksi tästä varovasti. Saan paketin auki, niin katsotaan tätä pakettia. Onks tässä joku? Ahaa, katsotaas mitä tässä on. Katsotaas mitä kaikkea tässä on. Tässä on joku lähetyslista. Mut katsotaas muuta. Noin, nyt tää aukee tää paketti. Niin lähdetään katsomaan mitä paketissa on. Mitäs paketissa on? Täällä on tällaisia tyhjää tommosta. Täällä on tällainen kortti. Kiitos tollasesta. Täältä tulee ensimmäisenä. Oho, näitä mä en ole maistanutkaan. Iceland keksejä, tällaisia Islanti keksejä. Panda keksejä, aika loistavia. Varmaan maistuu suussa sulavalle. Sitten täällä on polka mint. Taste of polka mint. What? Tumlepussi. Mintunmakusta tumlepussi. Mintunmakuinen tumlepussi. Mikä hitto se on? Mikä tää tämmönen on? Ei oo avattu. Mikä tää tämmönen pulkki on? Joku Fazerin tämmönen hauska purkki. Kattokaas tällaista purkkia. Siinä on semmonen purkki. Ihan jees. Sitten täältä tulee... Mikä? Fazerinan kausimaku on tommonen. Oho, täältä pörähti tämmönen Fazerinan, tämmönen pörähti nytte. Tällainen tuli. Sitten tuli meikäläisen suosikkeja, aikalailla suosikkeja. Keissa. Hyvää keissa-juttuja. Ja viimeisenä, mutta ei vähäisenä, niin rouheempi kaurapuuro, 185 gramman kaurapuuropussi. Tämä on uutuus nytten, alkuu kaurapussi. Maistuis varmaan tämmönen, maistuisko sinulle tämmöstä kaurapussi, tällaista pussia? Maistuisko sinulle, mutta meikäläiselle varmaan maistuu, tulee varmaan hyvää puuroa tulee tästä. Täytyy testaa jossakin vaiheessa, 8 minuuttia keitetään tätä, mutta eiköhän loistavat. Kiitoksia lahjoittaneille tällaisesta. Mä rupean editoimaan lisää tässä, niin ei muuta kuin näihin kuviin ja oikein mukaviin illan, maanantai-illan tunnelmia kaikille. Kiitoksia lahjoittaneille ehdottomasti. 5/5.